Jos katsoitte koko Vinin tarinan, ehkä näitte kaksi puolta, sisäisen ja ulkoisen maailmaa. Ulkopuolella törkeidet, kova kuori ja uhoa. Sisällä aiheuttaa samaan aikaan tuskaa, kärsimystä ja tuhoa. Tyhjät tynnyrit, koviten kolisee, epävarmuus peitetään uhoa totisen. Ja kyllähän Vini oli sloppi täyttä roskaa ja paska, mut se oli kaikki mitä ehdin viikossa tyhjästä oppii ilman mitään ymmärrystä rap-musasta tai ylipäätään musasta tai somesta tai tekoälystä. Kuitenkin pelkällä kännykkäällä sai aikaan pientä hälyä. Se on se Vinin profetia, ettei enää ensi vuoden lopussa erota tekoäly hälyä musasta, aidosta ja oikeasta. Se peli on jo hävitty, siitä haluan varoittaa. Älkää antako tekoäly maailman valloittaa.